Ja seuraava potilas, olkaa hyvä ja istukaa. Terve, terve. Tässä on Heikki ja mä en tiedä, onks mä terve vai en. Terve, hyi tai hei. Jaa, kiitos. Nyt riipii taas kyllä siis ilmääri. Mikähän meitä vaivaa? Terve, terve. Mä en tiedä, mitä mä dikkaan vai dikkaanks mä, enks mä dikkaan vai dikkaanks mä, kun mä sanon hyi, mut ae. Mitä se voi tarkoittaa? Onks mä vai terve, terve, terve? Jaha, joo. Mobilaatin tarve on tuolla ilmeinen potilaalla ihan selvää sekaavuutta havaittavissa. Määrätään mobilaattiannos 3-kertaiseksi ja pyydetään potilasta rauhoittumaan ja ottamaan itseään peilistäkin. Joo. Terve, terve, mä voin poistua varmaan tästä. Kyllä sä voit poistua ja lasku sitten seuraa perässä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.